hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Tosiaan tulen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja vammaisuus- ja yhteiskuntatiimistä, jonka perusasiana on viedä näitä vammaisasioita monella tavalla THL:n ruoterissa olevissa asioissani eteenpäin. Sammunut on näyttö. Tämä on ollut todella mielenkiintoinen aamupäivä ja iltapäivän tämä alku. Ja tämä, kiitos. Katsotaan, onnistuuko yleensä. Minulla on mikrofonien tai jonkun muun härväkkeen kanssa aina ongelmia. Tämä saavutettavuus ei ole aina ollut niin hyvä. Nyt mä tiputin jonkun, mutta ehkä sekin on, menee. Siis nyt me puhutaan tästä asioinnin esteettömyydestä. Tuo otsikko oli, mitä esteettömyyttä voidaan arvioida ja luokitella. Olisi sitten luokitellussa ilmoitukointi tai mitä tahansa. Mä tuun puhumaan teille tämmöisestä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksessa eri tahojen kanssa rakennetusta esteettömyysluokituksessa, joka on tarkoitettu sosiaali- ja terveyspalvelun asioinnin saavutettavuutta kuvaamaan. Ja lähinnä fyysistä saavutettavuutta. Täällä on aika monia henkilöitä, joita saan kiittää, että olemme tehneet tätä työtä runsain miten. Mutta ensimmäisenä haluaisin sanoa tämmöisen asian, joka tänään on tullut, että esteettömät palvelut ovat osa nykyaikaista ja tasa-arvoista palvelutoimintaa. Ja aamupäivän luennosta voi sanoa, että ihmisoikeuksiakin. Että ihmisten pitää päästä palveluun, jotta voivat käydä siellä palveluissa. En malta olla sanomatta tästä äsken, kun Risikkoon keskusteltiin ja kuunneltiin häntä tästä liikkumisesta. Niin, ja tänään on tullut joku sote-ratkaisu, kello 10 oli ollut tämmöinen info, näytti tulevan viestiä. Jos me keskitytään paljon ratkaisuja, niin kuljetuspalvelut ja liikkuminen on yksi keskeisiä asioita. Se ketju katkeaa. Kotoa ei pääse, jos ei ole kuljetuspalveluja, liikkumista, joukkoliikennettä tai mitä tahansa. Mutta sitten pitäisi päästä vielä siihen palvelun sisällekin. Et kaikki ei pysty käyttämään näitä. Tai kaikki palvelut ei voi toimia internetissä. Esteettömyysluokituksen taustasta ihan muutama sana. Se on, tuossa on Stakesin pääoven kuva. Ihan sen takia laitoin sen, koska sitä ei kukaan koskaan löytänyt siitä. Se oli sillä tavalla saavutettamattomuus. Siinä oli semmoinen pieni kamera siellä yläosassa, joka sitten hahmotettiin. Aika moni henkilö, joka oli tulossa mulle kokoukseen, niin meni siitä ohi vauhdilla. Edelleenkin se on samanlainen tilanne. No, me aloitettiin joskus 2006 tekemään tämmöistä esteettömyysluokitusta Matti Ojala ja Sari Valjakka ja kumppaneiden kanssa. Ja meillä oli semmoinen hieno ryhmäkin, jossa on ollut paljon erilaisia ihmisiä. Kiitos teille. No nyt se on sadehanke, on menossa parhaillaan tämmöinen valtakunnan iso hanke, jossa on tarkoitus kehittää erilaisia palveluja, lähinnä sähköisiä palveluja. Ja nyt on kaivettu naftaliinista tämä esteettömyysluokitus, koska he yhtäkkiä huomasivat, että tarvitaan kuvaamaan, että pääseekö siihen palveluun. Että ei auta se, että jos on laboratoriopalvelu, mutta sinne ei sitten pääsekään mahdukkaan pyörätuolilla sinne labran ovesta sisään, niin ei se auta jo vaikka sähköisesti kuinka ilmoittautunut. Ja nyt on edennyt sillä tavalla, että keväällä 2014 Kynnys ry:n konsulteilta Liina Kilpeltä ja Johanna Hytöseltä he rakensivat tämmöisen oppaan ja sitten kävivät lävitse tämmöisen esteettömyysluokituksen. Eli kun tämä esteettömyys on kuvattu nyt sähköisiä järjestelmiä varten, niin se pitää silmukoida. Jokainen yksilöitävä, identifioitava tieto pitää laittaa sillä tavalla. Jos nyt katsotaan tätä Merjan lanseeraamaan nimitensä silmukoida, mutta sanoisin Excelin semmoiseen yhteen soluun laitettava. No joo, niitä on aika paljon siellä. En rasita teitä sillä. Ja tällä hetkellä meillä on nyt valmiina se opas ja siis Excel-taulu. No sitten tästä esteetön asiointi on laaja käsitys, josta voidaan erottaa ainakin kolme osa-aluetta. Fyysinen ympäristö, tiedonsaannin ja kommunikoinnin ja palvelutapahtuman esteettömyys. Nämä on nyt näitä keskeisiä asioita. Tänään me ollaan käsitelty muista aika paljon ja me ollaan aikataulusta hieman myöhäistä, niin menen tässä eteenpäin reippaasti. No mutta tämä esteettömyysluokituksen tarve, sitä on aina välillä kysytty, että mitä tämmöistä nyt tarvii sitten tehdä, että ja kuka sen voi tehdä. Mutta mä kerron teille, mitä me ajatellaan tällä hetkellä. Tämmöisessä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluyksiköillä on tarve kuvata asiakkaita varten palveluidensa saavutettavuus ja toimitilansa esteettömyys. Muun muassa palveluhakemistoilla. Niissä pitäisi jotenkin, niin on yleensä aukioloaika, puhelinnumero. Mutta mä en tiedä, kuinka moni on soittanut johonkin puhelinnumeroon ja sitten siellä on kerrottu, että joo, kyllä meille pääsee. Sitten kun sä menette sinne käymään, jos käyttää pyörätuoli, niin siinä on kolme porrasta. Kiva.
Ja tämä on tullut niin kuitenkin tietoiseksi, että hyvät yritykset, niin kuin marketithan on hyvin esteettömiä, kun niissä mennään niiden kärryjen kanssa. Ja siellä on mietitty, että se on business, että pääsee ohittamaan esimerkiksi kaksi kärryä vierekkäin. Niin yleensä on. Ja tämmöistä samanlaista ajattelua on tässä terveys- ja sosiaalipalveluissakin. Palvelujen käyttäjien ja palvelujen tarjoajien mielipide on se, mitä ensimmäisessä vaiheessa käytetään. Mutta se on pääasiassa subjektiivinen ja se ei sitten kerro. Mä tiedän aika monia paikkoja, joskus 60-luvulla niin joku on arvioinut, että tämä on täysin esteetön minulle jossakin pienessä kunnassa. Sitten on tullut seuraava ihminen, joka sanoo, että tämä ei ole esteetön. Eli tässä on yritys saada miettiä, että mikä on semmoista kaikille, lähes kaikille sopivaa. Yksilöllisesti sopivaa ei ole, niin kuin tänäänkin on tullut esille, niin se on sitten se yksilöllisesti räätälöity asunto tai joku muu palvelu. Tarvitaan siis esteettömyystietoa varten, tarvitaan tämmöistä yksiselitteistä, yksityiskohtaista ja vertailukelpoista tietoa palveluympäristöissä. Me käytettiin aika monta vuotta, ei nyt koko aikaa, siis tehtiin lähinnä iltaisin tätä työtä Stakesissa aikoinaan. Useamman illan mitan erilaisia juttuja, että mikä on se sopiva mitta. Eli se on niin kuin faktaa. Että jos siinä on kolme porrasta, niin se kerrotaan, että siinä on kolme porrasta. Ei sanota, että se on invamitoitettu ovi, jos ei tiedetä, mitä se invamitoitettu ovi tarkoittaa. Tarkoittaa ihan faktaa. No mitä tästä HADE-hankkeesta, tämä on vähän nykytilanne. Mä olin jo ihan ollut varma, että tämä on niin kuin jo vain ennen talven lumia, tämä meidän palveluhakemista, tämä esteettömyysluokitus. Mutta sitten tuli tämmöinen tämä SADE-hankkeiden palveluhakemisto, johon on tarkoitus kerätä kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut, josta ihmiset voisivat tehdä, valita niitä palveluja ja katsoa, mitä ne on. Ja sinne he ovat haluavat tätä esteettömyystietoa asioinnin kohdalta. Ei asuntotietoa, ei sen tyyppistä, vaan sitä, että pääseekö sinne edes käymään, jos on menossa johonkin labraan tai muuhun. Ja me tarvitaan tämmöistä opasta tiedonkeruuseen sekä kerätyn tiedon luokittelua. Et jos ajattelet, että niissä on noin 1400-1600 erilaista silmukkaa eli solua tieto, niin sitä täytyy sitä tietomassaa luokitella niin, että sä pääset hierarkkisesti katsomaan sitä syvemmälle ja syvälle niin pitkälle kuin tarvitset. Ja palvelutuottajat on kyllä aika innostuneita niin kuin kuvaamaan sitä omaa tietonsa. Sehän on sitten, että jos mitä paremmin pystyy palvelemaan erilaisia henkilöitä ja niin kuin eri kertoi, kuinka paljon me ikäännymme kaikki ja Suomi on harmaa kohta, niin kyllä se tietysti rollaattorillakin olisi kiva päästä näihin paikkoihin. Me saatiin sitten ihan nähdä niitä opasteita ja pystyä lukemaan ja kuulemaan osan tiedosta. Tavoitteena siis on tällä hetkellä ihan tänään, tänä päivänä ja tällä viikolla niin saada tähän osalliseksi tähän sote-palveluhakemistoon tämä esteettömyystieto. Ja sen piti käynnistyä jo ihan keväällä, mutta se on nyt tässä talven aikana käynnistymässä, että miten se rakennetaan sinne. Meillä on opas painoon menossa. Minun piti jakaa teille, olin tilannut 100 opasta, mutta ne ei tullut vielä painosta, mutta on tullut tämmöinen paperiversio, mutta se on sähköisesti sitten saatavilla tähän, että miten tämä esteettömyystieto kerätään, miten se pitäisi luokitella. Ja sitten nämä on tarkoitus laittaa koodistopalvelimelle. THL:ssä on tämmöinen sähköisten järjestelmiä varten koodistopalvelimiin, jota viedään nämä solmut sitten esille. Eli silloin kun joku nörtti henkilö tai joku, joka tietotekniikkaa haluaa käyttää, niin he käyvät hakemassa sieltä koodistopalvelimelta Suomessa hyväksyttyjä luokituksia. Eli tavoitteena on, että jos me saadaan tämä asioinen, sosiaali- ja terveyspalvelujen asioinen esteettömyysluokitus koodistopalvelimelle, niin sitten jossakin joku henkilö, joka ajattelee, että tämmöinen olisikin hyvä juttu, koska ihmisethän koko ajan keksii ihan näitä hyviä juttuja, niin hänen ei tarvitsisi alkaa itse miettimään, kuinka, miten hän kuvaisi oven leveyden tai oviaukon suuruuden tai portaiden määrän, vaan nyt se on rakennettu ja meillä tulisi tämmöinen harmonisoitu yksi yhtenäinen tapa sosiaali- ja terveyspalveluissa. Mutta se tiedonkeruu nyt on tärkeä. Tiedonkeruu on siinä hyvin tärkeä. Sanoisin, että vaikka tätä luokitusta ei ole ollut käytettävissä vielä, laajemmin sitä on käytetty joka tapauksessa. Tässä on kuva Helsingin kaupungista, jossa on toimipisterekisteri, jonka Mirjami Heikkinen on ansiokkaasti
eri toimijoiden kanssa rakentanut, ja he ovat käyttäneet pohjana tätä esteettömyysluokitusta, mutta paljon muitakin luokitustietoja. Ja heidän luokituksensa on paljon laajempi, että siellä on jäähallit ja kaikki muutkin tulossa. Mutta meillä on hyvin samantapainen. Ja nyt meillä on tarkoituksena ihan viime hetkellä tarkistaa niin, että Helsingin kaupungin terveys- ja sosiaalipalveluja liittyvät kysymykset laitetaan tähän samaan luokitukseen, eli tähän solukarttaan omaksi Excel-sarakkeeksi. Eli käytti joku sitten Helsingin kaupungin tai tätä THL:n asiaa, niin sieltä pystytään katsomaan, että mikä on yksi yhteen. Tämä menee aika semmoiselle Excel-tasolle ja luokitustasolle, mutta ei ole tämän aihe. Mutta Helsingin kaupungin nämä kartasta voitte käydä katsomaan, siellä on hyvät esteettömyystiedot, ja se on laajenemassa. Espoo, Vantaa, Tampere ja moni muu kaupunki on ottamassa sitä. Meillä on siis opastiedonkeruuseen sitä esteettömyysluokitus koodistopalvelimella. Ja kun me saadaan se koodistopalvelimella, niin meillä on sellainen toive, että alkaa syntyä erilaisia sähköisiä ideoita ja mahdollisuuksia. Mutta sitten tiedonkeruusta. Tiedonkeruu vastaa palveluyksikön nimeämä yhteyshenkilö. Meillä on palveluyksiköitä. Ja niissä on yleensä tämmöinen toivottavasti yhteyshenkilö. Ja sitten tiedot suositellaan kerättäväksi kahden hengen ryhmissä. Se ei tarvitse olla se yhdyshenkilö, joka kerää niitä, mutta siellä voi olla kaksi henkilöä. Ja tämä opas on suunniteltu niin yksinkertaiseksi, että jos pystyy lukemaan, osaa mitata ja ymmärtää suomea, ja toivottavasti toivolaisuus ruotsiksi tämä tulee, niin pystyy tämän tekemään. Kuhan ei ala soveltamaan, vaan seuraa ohjeita. Ja tämä ei vaadi esteettömyysosaamista. Minulla on tavoitteena ollut, että talonmies pystyy tai osastonhoitaja pystyy hoitaa tämän asian katsomaan. Pitää tietää sen henkilön, pitää tietoa sen lisäksi, että osaa lukea ja ehkä katsoa niitä tai ymmärtää sitä tekstiä, niin tieto tästä palveluyksikön asiakasvirrasta. Mistä ne asiakkaat sinne tulee, mistä ne yleensä liikkuu. Ja sitten hän pitää pystyä todellakin täsmällisesti vastaamaan esteettömyyskysymyksiin. Että hän pystyy ne laittamaan sen, eikä laita mitään omiansa. No sitten se tiedonkeruu mittaamalla, laskemalla ja kuvailemalla. Sinne voi laittaa myöskin kuviakin, niin on ajateltu. Tiedonkeruu ei tee arvioita tilan palvelun toimivuudesta tai esteettömyydestä, vaan hän toimii objektiivisena nykytilanteen tarkastelijana, joka kirjaa esteettömyyteen vaikuttavat asiat. Ammattilaiset, jotka on esteettömyysalan ammattilaisia, on sitten ne, jotka tulee tekemään niitä ehdotuksia muutoksista tai tarpeista. Ja asiakaspuoli on sitten taas semmoinen, joka testaa ja antaa sen palautteen, että mulle tämä ei toimi yhtään. Mutta tämä on tämmöinen neutraali kuvaaja. Se on vähän kuin laatutyötä. Tiedot kerätään palveluketjun eri kohdissa samassa järjestyksessä, jossa asiakas toimii asioidessaan palveluyksikössä. Ja tässä on kulkureitti sisäänkäynnille. Se on sieltä lähimmältä pysäkiltä tai sieltä reunalta sisäänkäynti, kulkureitti sisälle ja asiointi. Sitten esteettömyyden keruu on kertaluontoinen tapahtuma. Toivotaan näin, paitsi jos sinne tulee isoja remontteja tai muitakin muutoksia. Mutta että laatutyötä paljon tehdään, niin tiedän, että se kannattaisi välillä tsekata uudestaan. Että miettiä, että missä kohdassa esimerkiksi opasteet on ja onko joku käynyt laittamassa jonkun lapun taas tai sähköovien käyttö, onko joku taas rikkonut jonkun ja miten se toimii. Että kannattaisi. Et siksi mä toivon, että se olisi sen palveluyksikön sellainen vastuuhenkilö, joka välillä kulkisi sen lävitse sen virran. Jos se on sähköinen se tiedonkeruu, niin se on tieto voidaan kerätä joka kerralla tai useammassa osassa. Ja tiedonkeruun apuna on opas. Tästä oppaasta muutama sana on tarkoitettu tiedonkeruun organisoimista ja toteutuksesta vastaavalle henkilölle. Se on hyvin lyhyt, siinä on paljon kuvia ja Niina Kilpelä on kirjoittanut sen tosi kauniisti. Oppaassa on myös koottu tietoa esteettömyysluokituksen taustoista ja tavoitteista. Ja sisältö etenee pääosin tiedonkeruun mukaisessa järjestyksessä. Tarkoitus luettavaksi ennen tiedonkeruun toteutusta ja niin edelleen. Tässä on oppaan sisältö, siinä on tämä luokituksen tausta ja tavoitteet, ohjeita ja mittaamista, tiedonkeruu, taustatiedot, kulkureitti, opastus, valaistus ja häikäisyys, tasoerot, sisäänkäynti, ovet ja portit, asiointi palveluyksikössä, WC-tilat, pukeutumistilat, peseytymistilat ja sitten lähteitä.
Täytyy sanoa, silloin kun me aloitettiin 2006, niin sähköisissä järjestelmissä ei ollut kännyköissä näitä kaltevuusmittareita. Nyt ne on aika monessa. Ja samoin tämmöinen äänen desibelimittarit on melkein kaikilla. Veikkaisin, jos teillä on uusi kännykkä, niin tämmöinen kannattaa sitten olla siinä tiedon perus. Tämä on helpottunut koko ajan. No sitten siitä jäsentämisestä, että mitä me tällä esteettömyystiedolla sitten tehdään ja mitä on se mittaaminen ja luokittelu. Tiedonkeruun tuloksena saadaan asioiden esteettömyyttä kuvaavaa tietoa, tietomassa, jota hyödytään asioiden esteettömyyden luokittelussa. Eli sitä luokitellaan, jäsennetään. Sitten tulee sellainen esteettömyysarviointi, siitä tulee samalla. Tieto voidaan esittää käyttäjille erilaisina kokonaisuuksina, esteettömyyden keskiarvona, osa-alueiden arvot, ongelmakohdat ja kaikki kerätty tieto. Kalle Könkkölä, joka nyt ei ole tänään paikalla täällä, niin aikoinaan sanoi 2006, että hän oli silloin rakennuslautakunnasta jossakin tämmöisessä, niin hän olisi halunnut Helsingissä tietää, kuinka monta invavessaa on tietyn kriteerin mukaisesti olemassa julkisissa tiloissa. Ja sitten olisi voinut tehdä päätöksen, että kuinka monta muutetaan este, niin kuin, tai mikä olisi se tarve, mikä olisi se määrä. Tässä on koko ajan mietitty, että pystytäänkö sitä käyttämään sen tyyppisesti. No se itse luokitus on tämän tyyppinen. Esteellinen, merkittäviä ja sitä määräysten mukainen esteettömyys, esteetön ja esteetön plus. Ja esimerkiksi tämä kyseinen rakennus, missä me ollaan nyt, niin saisi esteetön plus tuolta noista linnun liveryksistä tuolla ovella. Eli tämä on näkövammaisen kannalta erinomaisen esteetön tuon suuntaamismajakoiden alue. Tuo määräysten mukainen, niin siinä on nämä rakennusmääräykset F1 ja F2, ne on siinä pohjana. Ja tuo merkittäviä esteitä on semmoinen, että avustettuna usein pärjää, jos on henkilö, joka auttaa. Esteellinen tarkoittaa, että se on tosi esteellinen. Eli tämä on 5-luokkainen. Vastausvaihtojen pistetys on syötetty sähköiseen sovellukseen ja ohjelma laskee tulokset, kun kaikki tiedot on kerätty. Tämä on se tavoite. Tässä on kuva tämmöisestä terveyskeskuksen esteettömyysluokasta, josta on kokonaispisteeksi on saatu 3, eli se on määräysten mukainen se kokonaisuutta. Mutta, eli siellä ei ole mikään kokonaisuus ei ole mennyt kokonaan alle 3. Kulkureitti sisäänkäynnillä on 3, se muodostuu sitä, että esteettömät autopaikat on saanut määräysten mukaisen 3. Saattoliikenne on ollut hyvin järjestetty, se on 4, se on ollut plus esteetön. Opastus on ollut 2, eli se on ollut vähän huonompaa. Opastus on yleensä näissä paikoissa ja valaistus on ongelma. Kulkuväylä on 3. Sisäänkäynti on saanut 3, opastet on ollut siinä sisäänkäynnillä yllättäen 4, eli hyvät. Tasoerot on ollut 2, eli siinä on luultavasti liian jyrkkä luiska. Mitoitus ja varostus sisäänkäynnissä on ollut on määräysten mukainen. Kulkureitti sisälle tasoerät 3, ovet 3, asiointi 4 ja niin edelleen. Tämä tarkoittaa sitä, että jos henkilö tämä kuvataan, niin he voi katsoa, että mennä syvemmälle ja syvemmälle ja tarkistaa oman toimintakykynsä mukaisen tarpeen, että onko siellä huomioitu tämmöinen. Jos on joku erityinen, esimerkiksi ekstra leveä sähköpyörätuoli tai joku muu asia, niin pystyy käymään näistä tietomassoista sitten hakemassa tulevaisuudessa. Mutta miten tätä hyödynnetään? Esteettömyyden systematisoinnin soitu keruu ja siihen liittyvät luokitus auttaa tiedon kokoamisessa, jäsentämisessä sekä välittämisessä. Eli SADE-hanke yrittää tämän avulla sosiaali- ja terveyspalvelujen asioinnissa viestittää, että pääseekö sinne vai ei pääse. Ja aika monethan ei haluaisi olla 2-luokana. Et jos kuvisin, niin meidän ainakin nämä firmat, jotka on joku näitä ulkolaisia firmoja, niin tuskin ne haluaa olla 2-luokassa kokonaan. Luokituksen avulla voidaan kattavasti ja yhtenäisesti kerätä tilastotietoa, eli arvioida, mistä tänään oli aamulla puhetta jo CRPD:n yhteydessä, että minkälaisia nämä on. Ja asiakkaalle se antaa perustietoa tilojen toimivuudesta, mutta myöskin siihen palveluyritykselle, koska kyllähän se heidän bisnekseensä kuuluu, jos on palvelu. Sitten mä haluan sanoa vielä tämmöisen, että tämä sosiaali- ja terveysalan esteettömyystieto on vain osa kokonaisuutta, hyvin pieni osa. Harri kertoo, että heiltä on tilattu tämmöistä
mikä tämä on tämmöisen niin kuin ulkona liikkumisen esteettömyyttä kuvausta tämmöisen, ja meillä on paljon erilaisia tiloja. Tämä on pieni osa terveyden ja sosiaalihuollon asioista vastaa THL tässä maassa aika pitkälle, ja tämä on meidän kontribuutioita, ainakin ne kuvattaisiin esteettömyyttä. Ei me ole menty näihin urheiluhalleihin eikä muihin, se on muiden. Eli tämä kuvaa tätä myös pientä. Mutta me yritetään rakentaa tämä niin, että esimerkiksi Helsinki, joka on kuvannut kokonaisuudessaan, tulee kuvaamaan vaikka minkälaisia esteettömyys- ja saavutettavuusasiointia, niin me olemme yksi yhteen sieltä pieneltä osalta. Tässä on kartasta kuvas esteettömyydestä, kartasta tuolta esteettömyystiedosta Helsingin kaupungilla. Ja tässä yhteydessä haluan sanoa onnittelut Helsingin kaupungille tästä merkittävästä työstä, jota he jakaa tällä hetkellä Mirjami Heikkisen kautta niin eri kaupungeille. Kannattaa katsoa. Kiitos. Toivottavasti nämä silmukat tuli jotenkin selkeäksi eikä tullut ihan umpisolmuun. En ole mikään kutoja koskaan ollut, että tuota voi olla vähän ongelma. Mutta kiitoksia. Mites Päivi, ihan ensimmäinen kysymys tuli itselle mieleen siitä, että kun puhuttiin noista tasoeroista ja ainakin rekonsuliihmisille monta kertaa se iso kynnys on se hissi. Että minkälaiset nappulat siellä hississä on, että mennäänkö siellä ihan sille tasolle, että kerrotaan, että nämä on hipaistokytkimet eikä niistä voi koskettelemalla tietää mikä mikäkin on. No nyt mun täytyy sanoa, että kun se Niina on siellä äitiyslomalla, niin en ole juuri tätä tarkistanut. Mutta sinne on merkitty ne kaikki. Ja jos nyt kuvittelisit, että jos se ääniohjautuva hissi, josta esimerkiksi STMS toinen hissi on vaan ääniohjautuva, niin se saisi sen vitostason saavutettavuutena. Ja eilen vaan löysin itseni hississä yksin ja sitten ajelemassa täysin niin kuin holtittomasti, missä kerroksessa olen. Kunnes yhdelle kerrokseen pyhäytyi ja siellä on joku ihminen ja huusin, että missä mikä kerros? Tietääkseni taas, että missä ollaan, mutta että todella niin kuin, yritys oli hyvä, mutta lopulta onneksi pääsin sinne, minne olin menossa. Joo, ja täytyy nyt tässä kohtaa sanoa vielä, että me yritetään saada tähän sinne koodistopalvelimelle. Ja sitten hän tulisi semmoinen, jos on esittämässä tähän työryhmään, johon tulisi erilaisia asiantuntijoita, toivottavasti ympäristöministeriöstä, koska taas ehkä heidän rooterilla enemmän kuin meihin, niin sitten kun tässä tulee näin rakennusmääräykset ja kaikki muuttuu ja tulee tämmöisiä uusia haasteita ja uusia mahdollisuuksia, niin ne työnnettäisiin sinne koodistoon samalla tavalla. Merja, saanko kommentti? Joo, lyhyä kommentti. Hei, en anna kommentteja, niin kuin nyt otetaan puheenvuoro. Täällä oli jo joku puheenvuoro pyytänyt. No sitten pyydän puheenvuoro. Joo, sen saa sut panataan, kyllä. Kukahan se olisi, joka sen ensimmäisen puheenvuoron pyysi? Se on tässä edessä. Tässä edessä jossakin. Meillä on 10 minuuttia aikaa, niin otetaan semmoinen, ehditään varmaan semmoinen puolenkymmentä. Lauri Louhita Oulusta ja joo, nyt me kostatellaan Ouluun tätä Helsingin järjestelmää, että miten se on vielä kesken, että se ei ole ihan kaupallista tätä järjestelmää, mutta taustalla ei tullut samalla. Mutta yksi kritiikki, että antaa jo positiivisen kuvan, että jos on niin tuolla esimerkiksi 4-3-3-2, niin sieltä tulee keskiarvoksi 3, niin mä antaisin sille numeroksi 2. Eli käytännössä pantaisi se alin kategoria, mikä alin tulos, mikä sattuu olemaan, ja sillä tavalla se sinne olisi motivoi heitä parantamaan sen vastimmassa kunnossa olemassa. Eikä antaa liian jatkuvaa täällä. Kiitos. Koska mä äsken huomasin, kun mä olen esityksessä, aina tulee joku, mikä esityksessä tultuu kertomaan, niin olen samaa mieltä, että mun täytyy korjata se vielä sinne esityksessä. Ja tämähän ei ole valmis, mutta tämä on nyt tämmöinen prototyyppi, jota lähdetään sitten toivottavasti viemään sähköisessä järjestelmässä. Toi, mikä Laura otti esille, on aika hyvä huomio, koska monta kertaa se ihmisen liikkuminen on ketju. Ja jos siinä on yksi heikko lenkki, yksi tekemätön paikka, niin silloinhan tavallaan ne kaikki muut vitoset tai mitkä parhaat arvot sinulla tavallaan mitään reittyy. Jos et sä kuitenkaan lopulta pääse sinne, että sulla on ollut täysin esteetön reitti ja sitten siellä viimeisenä on se korkeakko edessä, niin silloinhan niin tavallaan sillä esteettömyydellä siinä asti ei ole mitään merkitystä, jos et sä ole. Lupaa tarvista, miten tämä laskelma on tullut. Mut hei, sitten täällä on Virtasen Sami, ole hyvä. Joo, se Virtasen Sami ja erityisasiantuntija kuuluvitusta. Joo, mä kiitän Päiviä tästä hyvästä alustuksesta. Toisen kerran kuulin tämän esityksen ja tämä on hyvä ehdotus sillä tavalla myös paikantaa, että mikä on tämänhetkinen tilanne sote asiointipalvelun tilanne.
kaikista oli tämä, että tämä koskettaa jo sokeraa. Se on ihan totta, että tämä yhtä lailla koskettaa. Se oli just toisessa viimeinen, missä oli se kauppa, uudelleenhallit ja kaikki nämä. Niin tämähän on ihan selkeä juttu, että ihmisten elämä on tosiaan myös muissakin asioita ja toimimisympäristö on sote-palveluissa. Ja näen, että tässä on ihan tilausta. Koska nyt tässä on viime-aikana puhuttu myös tästä kaupallisten toimijoiden mukaan ottamisesta ja heidän kiinnostuksen ottamista, niin asioitahan pitää myös ilmentää myös visuaalisesti tai sillä tavalla, että ne on konkreettisesti nähtävillä, miten asiat toimivat. Sitten minulle tuli toinen kysymys mieleen tuosta, että miten te olette ajatelleet jalkauttaa tämän ikään kuin laajempaa tietoisuuteen tämän palveluun, koska nyt tuossa puhuttiin, että on koulutus ja näin. Niin meidän pohtimatta, mikä on teidän levitystapa tai näkyvyyden tai tietoisuuden lisääminen, että tämän tyyppinen palvelu on olemassa. Toivottavasti yliä tyyppisyys. Niin, en tiedä, oliko se ensimmäinen kysymys. Mä olen ihan samaa mieltä, että sosiaali- ja terveyspalvelun lisäksi on kaikenlaisia muita palveluja. Ja Helsinki on tehnyt merkittävää työtä tässä. Ja Mirjami Heikkisen kanssa kannattaa keskustella, jos niistä asioista on kiinnostunut noin osa hänen diojaan näistä Helsingin kuvat. Miten me ajateltu sitä levittää, niin en ole kyllä ehtinyt ajattelemaan tätä asiaa. Tämä on tullut pyytämättä eikä faksilla, vaan ihan muuten näin on tullut. Meillä on tarkoitus yrittää keskustella ympäristöministeriön ja sitten eri esteettömyystoimijoiden kanssa ja katsoa sen, että mikä on se THL-osuus jatkossa lainkaan vai olemmeko. Mutta tietysti sosiaali- ja terveyspalvelut liittyy meidän vammaisuus- ja yhteiskuntatiimien palveluyksiköiden rakentamiseen siltä osilta. Ja näki, luultavasti istuin jossakin työryhmässä ja sitten vielä lävitämme sitä näin, mutta että kyllä tätä täytyy infota ja koko ajan kertoa, että tämä on niin. Että minusta tämä on hienoa ja kiitos Sami, sinä olet ollut mukana. Mä muistan, että olen joitakin kaikuja sun kanssa mitannut jossakin tiloissa. Sitten on Lohjan Jarkko. Hyvä. Joo, kiitos. Tässä olisi erittäin mukavaa saada tuonne Lohjalle meidän päättäjille tätä samaa ideaa kertomaan. Minulla oli tänä vuonna tarkoitus käydä koko Lohja, uusi iso Lohja läpi, mutta tuli esteitä, niin mä en ole ensi keväänä aloittaa sen projektin kiertämään ihan fyysisesti. Ja tässä olisi hyvä työkalu, niin minusta esteettömyysasiamiehillekin tämä työkalu, tämä silmukointi, tai mikä luokitus, mikä mitä teemme puhutaan. Ja sitten palaan vielä tuohon hissiasiaan, koska se on nyt Merjan ja mua erittäin paljon lähellä oleva ongelma. Niin ihan oikeasti, kun nyt on tämä puhuva pankkiautomaatti, jossa näkövammainen laittaa mukana kannattaa kuulokkeet siihen mikroliittimeen ja sen jälkeen se pystyy kuuntelemaan puheella sen pankkiautomaattiin. Niin miksi tätä tekniikkaa ei voitaisiin pakottaa niin kuin hisseihin? Että joka hississä olisi se luukimen, voitaisiin sillä tavalla sitten kuulemaan ja muuta. Kiitoksia. Nyt tässä kohtaa haluaisin sanoa, jos sopii puheenjohtajalle, että meillä on ESKE ja meillä on esteettömyyskeskukset. Harri on täällä paikallakin ja meillä on paljon hyviä tietojuttuja. Tämä on vain yksi työkalu, joka tulee olemaan sitten, mutta yritetään kansallisesti kerätä tietyllä tavalla näitä asioita. Että jos te haluatte arvioida, niin käykää esteettömyyskoulutus. Invalidit järjestää edelleenkin järjestää esteettömyysarviointikoulutuksia. Ottakaa asiantuntijat, ettei järjestä enää. Oi. No joo, mutta kuitenkin tätä tietoa on olemassa. Ja sitten jos haluaa ihan erityistietoja, niin sitten meillä on olemassa näitä arkkitehtejä ja rakennusinsinööreitä, jotka pystyvät suunnittelemaan sitä muutoksia. Tämä on tämmöinen niin kuin perustyöntekijän, jos haluaa arvioida sitä, että pääseekö tänne meille ketään asiakkaita, joilla on joku toimintarajoite. Niin tällä pystyy sitten arvioimaan ja sitten me toivotaan, että he myöskin kuvattaisiin kansallisesti jossakin vaiheessa. Sitten vielä Pia-Liina Vettä ja sitten lähdetään kohta kahviin. Kiitos, että tuolla on nopeasti, koska kahvinaamassa koulutaan. Mä peräänkuuluttaisin semmoista kansalaisyhteiskuntaa. Me voitaisiin itse olla niitä asiantuntijoita ja kirjoittaa ylös niitä kokemuksia ja löytää niitä esteettömiä ja vähän esteellisiä paikkoja. Ja meillä Hämeenlinnassa on ollut sellainen Hämeen ammattikorkeakoulun järjestelmä projekti, kulttuuripalveluiden saavutettavuusprojekti, jossa on
Savulle tai Jyrkin kaarekkaan tehtiin näitä kohteita ja erilaisilla älylaitteilla niitä katsottiin. Sellaisia alustoja on jo olemassa, jotka mun mielestä nämä olisivat hyvänä rinnakkaisena, koska kaikilla ei ole tietenkään näitä nettipalveluita olemassa. Varmaan paperiversio on asiallinen, mutta niin heti kun se tulee painosta, niin se on varmasti vanhaa tietoa. Kaikki muuttuu tässä yhteiskunnassa, jolloin me itse ollaan niitä asiantuntijoita, joita parhaiten näemme, minkälaiset ne olivat auton. Siihen mä perään semmoista itsekokemuksellista tietoa. Itsekokemuksesta tämä ei sulje pois ollenkaan, mutta jos haluaisit laajemmin, että kaikki muutkin tietää, niin ehkä se pitäisi mitata tai jotenkin kuvata mittarina jollakin lailla. Se on mitä on tämän ajatus. Mutta ajat menee eteenpäin ja nyt kun tämä on sähköisessä järjestelmä, toivottavasti ensi keväänä, niin otettavissa niin kaikki voi hyödyntää tätä vapaasti. Kohdistopalvelu on ilmainen. Kiitoksia paljon Päiville silmukoinnista ja nyt mennään kahville. Se on 15 takas. Sitten mennään arkeen.